Mä oon käyttänyt Traineron valmennusjärjestelmää mun asiakkaille nyt noin 3 vuoden ajan ja tässä on muutama syy, että miksi mä tykkään juuri Traineron valmennusalustasta. No, yksi isoin syy oli se, että mä halusin, että se on ihan täysin mun näköinen, eli että se näyttää mun brändiltä, mun yritykseltä ja se, että mä pystyn itse vaikuttaa siihen, miltä se sovellus näyttää, kun asiakas sen lataa. Toinen juttu, mistä mä oon tykännyt tosi paljon, on se, että se on myöskin tosi laaja. Sinne pystyy rakentamaan oman verkkokaupan, mikä on yhteydessä sun valmennusalustaan. Eli käytännössä se mahdollistaa myöskin asiakkaalle ostopolun rakentamista. Lisäksi mä oon rakentanut sovelluksen sisälle muun muassa yhteisöalueita, liikepankkeja. Siellä pystyy ajastamaan esimerkiksi asiakkaalle tehtäviä, sinne pystyy ajastamaan webinaareja, sinne pystyy tekemään oikeastaan todella laajasti erilaisia valmennuskokonaisuuksia ja verkkovalmentamaan ihmisiä laajalla skaalalla, niin en mä oikeastaan keksi mitään muuta alusta, että mikä pystyisi käytännössä samaan, mitä tällä hetkellä Trainero tarjoaa mun valmennusliiketoiminnalle. Sitten yksi itselle yrittäjänä tärkeä asia on se, että mikäli tulee jotakin ongelmia, niin Trainerolta on aina apua saatavilla. Vastaukset tulee nopeasti, kaikki ongelmat ratkaistaan todella nopeasti, mikäli niitä tulee. Ja mulle kun yrittäjänä on tärkeää se, että mä saan toteuttaa ja kehittää sitä mun liiketoimintaa ihan täysin mun näköiseksi ilman, että mulla on periaatteessa mitään rajoja. Eli just kaikki visuaalinen puoli, kaikki toiminnot, kaikki liikepankit, ihan yksityiskohdat siellä sovelluksen sisällä, mitä mä voin itse tehdä ja rakentaa. Niin oikeastaan tulevaisuudessa en näe mitään muuta vaihtoehtoa, että Traineron käyttö jatkuu mun asiakkailla.